Ensin vielä palaan tähän taustaan, joka on kyllä tullut jo tämän päivän aikana muissa esityksissä esiin. Eli OKM:hän on asettanut tosiaan tavoitteeksi, että vuoteen 2017 mennessä Suomi on johtava maa näihin avoimuuteen liittyvissä asioissa. Ja myös kansainvälisestä näkökulmasta tämä asia on saanut paljon huomiota. En tiedä, huomasitteko, viime viikolla oli uutinen lehdessä, että esimerkiksi NASA on päättänyt avata tutkimusta julkiseen käyttöön, mikä on aika suuri asia. Me ollaan tässä hankkeen aikana, josta mä nyt kerron kohta vähän enemmän, niin lanseerattu tämmöinen uusi termi kuin avoin TKI-toiminta. Ja se on otettu käyttöön ehkä siksi, että kun yliopistoissa avoin tiede ja tutkimus pitää sisällään pikkasen eri näkökulmaa, se on enemmän sitä perustutkimusta ja sen avaamista, mutta ammattikorkeakouluissa hankkeissa on usein mukana yrityksiä ja se on luonteeltaan vähän erilaista. Eli avoin TKI-toiminta tarkoittaa avoimien toimintamallien hyödyntämistä AMKien TKI-toiminnassa. Ja pyrkimyksenä on se, että käytetyt menetelmät, aineistot, tulokset ja tuotokset olisivat kaikkien halukkaiden käytettävissä. Ja tietenkin päämääränä ja päätavoitteena on lisätä TKI-toiminnan laatua, luotettavuutta ja näkyvyyttä ja edistää sitten hankkeiden vaikuttavuutta ja mielellään myös sitten näiden uusien innovaatioiden syntyä. Ja ollaan ajateltu, että silloin kun toimitaan mahdollisimman avoimesti, niin on silloin paljon helpompaa myös osallistaa tutkimuksen tekemiseen yhteistyökumppanit ja yritykset. Tässä on nostettu esiin muutamia asioita, minkä takia avoimuutta kannattaa edistää. Ja niitä on tosiaan listattu siihen eri osapuolten näkökulmasta. Mutta ajatellen näin yksittäistä tutkijaa tai TKI-toimijaa, niin mun mielestä aika tärkeä asia on se, että tämä avoimuus nostaa sitä todennäköisyyttä tulla viitatuksi. Eli siitä on tehty selvityksiä ja tutkimuksia, että kun artikkeli on avoimesti saatavana, niin siihen viitataan myös todennäköisesti useammin kuin mitä silloin, kun se olisi ihan suljettu. Eli siitä on ihan konkreettista hyötyä sitten niin kuin jokaiselle ja jokaiselle hankkeelle. Tämä on mahdollisesti teille tuttu kuva. Eli tässä on kyseessä OKM vuonna 2015 tekemä selvitys korkeakoulujen toimintakulttuurin kypsyystasosta. Eli tästä nyt nähdään, että vielä tässä selvityksessä ammattikorkeakoulut oli jonkun verran yliopistoja jäljessä näissä kulttuuriasioissa. Eli ainoastaan 8 ammattikorkeakoulua on listattu tuonne tasolle 2 ja loput sitten sijaitsee tasolla 1. Helsingin yliopisto ja Jyväskylän yliopisto on tuolla kaikkein korkeimmalla tasolla, eli tasolla 4. Mutta tilannehan tulee muuttumaan nyt ihan hurjaa vauhtia. Ja hyvin moni ammattikorkeakoulu on vienyt näitä asioita eteenpäin ja miettinyt niitä omia toimintatapojaan. Ja tällä hetkellähän nykytilaa ollaan kartoittamassa uudelleen. Ja ilmeisesti marraskuussa 2016 on sitten tarkoitus julkaista tämänhetkinen tilanne. Ja kyllä mä ainakin niin kuin mielenkiinnolla odotan, että miltä se näyttää. Enää se ei varmasti näytä ihan tältä, että yliopistot vaan pärjää. No joo, tässä on tosiaan vähän enemmän tästä meidän yhteisestä ATT-hankkeesta, jota ammattikorkeakoulut nyt on reilun vuoden ajan vieneet eteenpäin. Ja me ollaan tämän hankkeen puitteissa yritetty edistää avointa TKI-toimintaa kolmenlaisten toimien avulla. Eli me ollaan kehitetty menetelmiä, miten avointa toimintakulttuuria voidaan edistää, ja on lisäksi tehty sitten yhteisiä ATT-linjauksia. Näistä mä kerron sitten kohta vähän tarkemmin.
Sitten me ollaan kehitetty julkaisutoimintaa ja tutkimusdatojen avaamista. Ja kuten Minna ja Tiina tuossa äsken kertoi, niin Tesseushan on todellakin ainutlaatuinen tietopankki, missä on hyvin paljon jo kerätty avoimeksi materiaalia. Ja valitettavasti tuo tutkimusdatojen avaaminen on sitten se puoli, missä ollaan vielä melko alussa, mutta tätäkin asiaa ollaan kyllä pohdittu jo monessa ammattikorkeakoulussa. Kolmas osio keskittyy sitten näiden tutkimusaineistojen ja tulosten tehokkaaseen jatkohyödyntämiseen, etenkin sitten yritysnäkökulmasta ja innovaationäkökulmasta. Tosiaan, jos mä Seinäjoen ammattikorkeakoulun näkökulmasta puhun, niin on pakko myöntää ja tunnustaa, että meillä ainakaan ei ole tämä hankkeiden aineiston hallinta vielä ihan parhaalla mahdollisella tolalla. Kovasti nyt ollaan mietitty, että mitä pitää tehdä ja minkälaisia toimia, tukea pitää käynnistää. Eli mä luulen, että pian tästä noustaan. Mutta vielä viime aikoina se on ollut yksi ongelma, että kun hankkeessa on paljon määräaikaisia projektipäälliköitä, kun tämmöinen ihminen vaihtaa organisaatiota, niin yleensä ne aineistot ja datat sitten jää jonnekin hänen vanhalle tietokoneelle, joka sitten formatoidaan tai jonnekin muualle, että niitä ei sitten enää koskaan löydy. Ja ylipäätään mä luulen, että kaikissa ammattikorkeakoulussa on toistaiseksi aika hankala tietää, että minkälaisia aineistoja hankkeissa syntyy ja missä ne sijaitsee. Aika usein projektipäällikkö voi ajatella, että ei tässä mun hankkeessa nyt mitään niin kummallista synny, eikä sitten ajattelekaan, että se data olisi semmoista, mikä pitäisi saada sitten muidenkin tietoon ja avattua. Eli ohjeistusta, infraa ja tukea tässä kovasti kaivataan. Ja me ollaan nyt valmisteltu tähän ATT-hankkeeseen liittyen tämmöinen yhteinen nettipohjainen ohjeistus aineiston hallintaan. Ja me laitetaan tämä linkki nyt sitten näiden esitysten mukaan. Varmaan ensi viikolla tulee sitten julkiseen jakoon. Tässä on vielä muutama pieni asia, mitä me halutaan hioa. Ja tosiaan tämä on tällainen nettipohjainen työkalu, jota kaikki ammattikorkeakoulut ja kaikki muutkin saa vapaasti sitten käyttää ja hyödyntää. Tässä työkalussa TKI-toiminta on jaettu osiin ja jokaisen osion alle on kerätty sitten avoimuuteen liittyviä asioita ja ohjeita. Ja tosiaan tämä aineiston hallinta, sehän on tärkeää alusta alkaen ja se on tärkeä osa sitä TKI-hankkeen kokonaissuunnitelmaa. Se on ehkä semmoinen asia, mitä meidän pitäisi niin kuin ottaa luontevasti käyttöön. Eli periaatteessa, kun hankesuunnitelmaa tehdään, niin eihän tämä aineiston hallintasuunnitelma ole mikään niin kuin ekstra. Sehän tulee siinä hankesuunnitelman aikana, mutta ehkä sitä ei ole niin kuin tähän mennessä osattu niin järjestelmällisesti etukäteen miettiä, että miten näitä asioita pitäisi hoitaa. Ja apuahan todellakin saa, eli tämä yhteiskuntatieteellisen tietoarkiston tekemä aineistonhallinnan käsikirja on aivan huippuopas. Tosin siellä on niin paljon sitä informaatiota, että sitä pitää vähän aikaa katsella ja lueskella ennen kuin oikein ymmärtää, että mitä kaikkea se pitää sisällään. Ja myös tämä tuulityökalu on kyllä nyt niin kuin todella huippuasia. Ja tietenkin tosiaan tässä aineistonhallinnassa on myös se hyvä puoli, että kun me tehdään tätä järjestelmällisesti, niin me voidaan sitten hyödyntää helposti niiden muiden aineistoja. Eli silloin kun me suunnitellaan sitä hanketta, niin katsotaankin, että löytyykö jotain vastaavia aineistoja jo olemassa. Ja voidaan sitten käyttää niitä ja voidaankin säästää sitten energiaa ja rahoitusta johonkin muuhun kohtaan. No, tämä aineistojen hyvä hallinta tässä hankkeen toteutusvaiheessa on varmaan niin kuin myös A ja O ja luo perustan sille aineiston jatkokäytölle. Ja tässä on monenlaisia asioita, mitä pitää tässä toteutusvaiheessa huomioida. Siellä työkalussa on nostettu muun muassa esiin tämä tietoturva, sitten henkilötiedot ja arkaluonteinen tieto, tietosuoja ja lainsäädäntö, eli mitä asioita niissä pitää ajatella. Sitten on mietitty tallennusformaatteja, eli jos ajatellaan, että pitkään halutaan jotain
aineistoa säilyttää, niin pitää miettiä, että missä formaatissa sen saa vielä sitten 10 vuoden päästä auki. Ja tietysti tuo TKI-prosessin dokumentointi ja menetelmien avaaminen on myös tärkeää, koska silloin muut tutkijat voi katsoa, että mitä sä oot tehnyt ja kommentoida ehkä sitä prosessia jo sen prosessin aikana. No, sitten kun aineistot on kerättynä, niin kannattaa miettiä, mitkä aineistot tulee säilyttää ja mahdollisesti avata muille. Voitte kaikki kuvitella, että ihan kaikkea me ei voida avata tai me ei voida edes tallentaa, koska sitä dataa tulee niin määrättömästi. Ja tietysti ne aineistot on hyvin erityyppisiäkin. Eli tietynlaisissa hankkeissa se data on enemmän sellaista mittausdataa, ja siitä ehkä ei kannatakaan tietenkään sitä varsinaista dataa avata tai säilyä, vaan sitten lähinnä niitä parametreja, mitä hyväksikäyttäen se aineisto on saatu. Ja siellä työkalussa on esitetty paljon näitä erilaisia säilytyspalveluja, muun muassa IIDA, AELA, kielipankki. Ainakin IIDAsta taisi olla sitten tuossa aulassa esitys, eikö vaan. Ja sitten tietysti tämä metadata on iso asia, miten se liitetään mukaan. Sitten muut tietää, että mistä tässä datassa on kyse. Ja anonymisointi myös on sitten tärkeä asia, mitä pitää miettiä ennen kuin näitä aineistoja avataan. Eli aineiston avaamisesta voi olla sitten monenlaisia hyötyjä. Eli saadaan sitä näkyvyyttä, läpinäkyvyyttä, päällekkäinen työ vähenee ja toivottavasti sitten niin kuin kaikki johtaa myös siihen, että tulee näitä uusia innovaatioita ja kaupallisia asioita. Ja tosiaan tuolla on sitten sivustolla esitelty näitä kansallisia palveluita ja niistä voitte lukea sieltä sitten tarkemmin. Ja CC-lisenssit on myös esitelty siellä hyvin lyhyesti, mutta ehkä niistä saa sitten niin kuin jonkunnäköisen kokonaiskäsityksen ja sitten Maria kertomista saa lisää tietoa, kun haluatte perehtyä syvemmälle. Ja tietenkin tämä TKI-hankkeiden tulokset on tärkeää saada jalkautetuksi ja mahdollisesti myös kaupallistettua. Ja sivustolta löytyy myös neuvoja siihen, miten ideoita ja keksintöjä voidaan suojata ja mitä pitää esimerkiksi patentoinnissa ottaa huomioon. Ja lisäksi siellä on linkkejä tuohon yritysneuvontaan. Ja tietysti kaikkia ei tarvitse tai edes saakaan avata, niin kuin tässä on jo tullut ilmi. Eli aina pitää niin kuin miettiä, että mitä voidaan avata ja mitä ei. Ja tietysti olisi hyvä, jos pääsääntönä voitaisiin sitä ajatella, että aineistojen tulisi olla niin avoimia kuin mahdollista. Mutta mä annan nyt puheenvuoron Jaanalle. Jaana jatkaa ja kertoo vielä vähän tarkemmin avoimuuden tilasta. Kiitos. Hyvää aamupäivää munkin puolesta. Eli tuossa Selina jo kertoikin tuosta meidän aineistonhallintaoppaasta, ja nyt tietysti tuohon voisi lisätä, että nyt hyvien avoimen TKI-käytäntöjen mukaisesti, että kun me se avataan julkiseksi, niin toivotaan varmasti sitten, että saadaan siihen hyviä parannusehdotuksia ja kommentteja teiltä kaikilta. Ja jos sieltä jotain sitten löytyy sellaista, mitä haluaa itse hyödyntää omissa oppaissaan ynnä muissa, niin se on ihan lisensoitu sitten CC4.0-lisenssillä. Mutta mä kerron teille nyt vähän tuosta kyselystä, mikä me tässä hankkeessa tehtiin viime keväänä. Eli me kysyttiin ammattikorkeakouluilta vähän avoimeen julkaisutoimintaan ja datan avaamiseen liittyviä asioita, ja me saatiin hyvin vastauksia, eli yhtä lukuun ottamatta kaikki ammattikorkeakoulut vastasi meidän kyselyyn. Ja mennään vielä yksi taaksepäin. Toimintakulttuuri ammattikorkeakouluissa avoimen TKI:n osalta näyttää siltä, että meiltä löytyy niin kuin tosi vahvaa tahtoa kehittää. Mitään sellaista niin kuin vastustusta ei kauheasti ainakaan tuon kyselyn
perusteella voi katsoa olevan. Ja tämä johtuu tietysti siitä, että Arenen kautta kaikki ammattikorkeakoulut on tähän asiaan hyvin sitoutuneita. Ja 14 ammattikorkeakoulua oli keväällä jo ottanut tämän asian jollakin tavalla huomioon omassa strategiassaan. Ja oli sitten myös muutamia sellaisia, joissa sitä asiaa parhaillaan valmisteltiin. Sitten kun menen tuonne julkaisutoiminnan puolelle, niin sieltähän meiltä löytyy jo paljon hyviä näitä avoimia käytänteitä. Ja esimerkiksi ammattikorkeakouluissa kaikilla on oma julkaisusarja, ja pääsääntöisesti julkaisusarjoissa ilmestyneet julkaisut ovat kaikki avoimesti verkossa saatavana. Muistaakseni prosentti oli 92. Ja näistä omista julkaisusarjoista 13 ammattikorkeakoulun julkaisut ovat Teseuksessa. Eli ihan kaikki eivät käytä omien julkaisusarjojensa välityspaikkana Teseusta. Julkaisupolitiikka on aika monella ammattikorkeakoululla, ja 14 tapauksessa sieltä löytyy joko suositus tai kehotus tai edellytys avoimeen julkaisupolitiikkaan. Ja niin kuin Minna tuossa nyt oli nyt kauhean huolissaan siitä, että rinnakkaistallentaminen on lähtenyt hitaasti käyntiin. Kyllähän se tietysti onkin, koska se on ollut meillä tavoitteena jo monta vuotta. Mutta nyt jos tuosta kyselystä voi tehdä jotain päätelmiä, niin kyllä se tästä nyt sitten lähtee käyntiin. Eli näitä toimintamalleja, prosesseja, ohjeistuksia on mietitty nyt aika monessa ammattikorkeakoulussa. Ja nyt kun Teseuksen tallennusformaattikin on valmiina, niin mikään ei voi tätä enää estää. Et nythän sieltä Teseuksesta löytyy vielä rinnakkaistallennettuja aika vähän. Et sitä on meillä SEAMKissakin vasta ihan harjoiteltu. Ja ehkä siinä on tietysti sen valtavassa räjähdysmäisessä kasvussa on semmoinen pieni este, että meillä on aika vähän sitä semmoista niin kuin ulkomaista artikkeliaineistoa, joiden rinnakkaistallennus on ehkä paljon helpompaa ja joihin on jo näitä lupakäytänteitä olemassa kuin sitten näihin kotimaisiin aineistoihin. Ja kun meidän julkaisutuotanto pääasiassa välittyy kotimaisten ammattilehtien ja yleistajuisten lehtien kautta, niin sen takia tämä rinnakkaistallentaminen on varmaan lähtenyt vähän heikosti käyntiin. Nythän tähän voi sanoa, että Kotilava-hankkeessa pyritään edistämään kotimaisten tiedelehtien avoimuutta, eli sitä edistetään sekä teknisen julkaisualustan avulla, mikä on jo ollut käytössäkin joitakin vuosia. Ja nyt sitten parhaillaan rakennetaan semmoista rahoitusmallia, jotain konsortiomallia ehkä, jonka avulla sit voitaisiin taata se, että kotimaiset tiedelehdet voisivat julkaista lehteensä avoimesti verkossa. Ja mä oon tuon hankkeen ohjausryhmässä, ja sitä mallia siellä nyt on tänä syksynä ryhdytty hahmottelemaan. No, sitten tuo aineistonhallintapuoli, joka nyt tässä on sitten tämmöisenä pienenä ongelmana tullut jo esille muutamankin kerran. Eli tietoisuus on kyllä heräämässä. Kahdella ammattikorkeakoululla oli viime keväänä datapolitiikka, ja 8 valmisteli sitä. Ja yhdellä oli sitten tämmöiset aineistonhallinnan ja aineistojen avaamista koskevat ohjeet. Tämä tilanne on mun mielestä aika yleinen ihan. Voisi sanoa, että maailmanlaajuisesti, koska nyt kun kesällä keskustelin monen kollegan kanssa tuolla tiedekirjastojen LIBER-konferenssissa, niin tämähän tuli aina esille. Että vaikka Euroopassakin on jo paljon niin kuin tehty tämän asian eteen, ja on niitä politiikoita ja on ohjeistuksia, niin sitten se ei kuitenkaan ole mennyt vielä sinne ruohonjuuritasolle. Eli se ei vielä. Se ohjeistus takaa sitä, että se toiminta lähtee käyntiin. Eli jalkauttaminen on semmoinen iso asia tässä kuitenkin. 15 ammattikorkeakoulua arvio olevansa aineiston hallinnassa melko huonolla tai erittäin huonolla tasolla. No, tuossa on joitakin poimintoja siitä, että minkälaisia aineistoja ammattikorkeakoulut haluaisivat avata. Eli
aineistoa, jolla on tämmöistä aluekehitystä tukevaa merkitystä ja yritysten menestystä edistävää merkitystä. Yhteiskunnallisesti merkittävää dataa. Sitten todettiin, että helpoimmin avattavissa ovat julkisrahoitteisten hankkeiden aineistot, esimerkiksi tekniikan alalta. Myös sote-hankkeissa syntyy kiinnostavaa tietoa, mutta tietoturva pitää selvittää tarkasti. Isoja datoja, joita ei itse ehdi, pysty analysoimaan riittävästi. Mahdollisuuksien mukaan kaikkia. Ja projektien aineistoja, kunhan luvakäytänteet saadaan systematisoitua. Ja haasteita ovat aineistot, joissa on salassa pidettävää aineistoja, kuten henkilötietoja. Eli mun mielestä tämä listaus osoittaa hyvin, että ammattikorkeakoulut on niin kuin ihan tässä asiassa kiinni ja tietää, mitkä on ne mahdollisuudet ja edut ja mitä niin kuin tässä asiassa voisi tehdä. Ja osaaminen kehittyy, eli 11 ammattikorkeakoulua oli sitä mieltä, että ATT-osaaminen oli lisääntynyt paljon tai erittäin paljon viimeisen vuoden aikana. Ja 11 arveli sen lisääntyneen hieman. Ja tässä aktiivisimmin tässä kehittämistoiminnassa ovat olleet mukana TKI-palvelujen ja kirjastojen työntekijät. Se on ehkä ihan semmoista niin kuin luonnollista. Ja nyt tähän sitten ennustan, että tulee mukaan muitakin henkilöstöryhmiä. Eli nyt esimerkiksi meillä on täällä Jaakko Riihimaa, joka on AAPA-verkoston pääsihteeri, eli ammattikorkeakoulujen tietohallintopäälliköiden verkoston pääsihteeri. Ja hän sitten vie tätä asiaa siihen suuntaan eteenpäin. Ja sitten me saadaan sinne varmaan mukaan meidän viestintä ja ennen kaikkea sitten ne meidän ihmiset, jotka tekee tätä TKI-työtä. Mutta tavallaan tämä menee ehkä oikein päinkin, koska ensin meillä pitää olla sitä infraa, että me voidaan ruveta sitten kouluttamaan meidän TKI-toimijoita ja sillä tavalla me saadaan sitten tämä jalkautettua niin kuin läpikattavasti. Haasteitakin on, eli aineistojen ja datan hallinnan infran ja ohjeistuksen puute. Ja sitten tuo tutkijoiden suhtautuminen sen kyselyn perusteella on vähän sellaista, että me ei oikein tiedetä ammattikorkeakouluissa, että mitä nyt sitten ne tätä työtä tekevät tästä avoimuudesta ajattelevat. Ja onneksi me saatiin nyt Teemu Santosen puheenvuoro tästä asiasta, että tiedetään ainakin yhden tutkijan ajatukset. Hyviä esimerkkejä tässä lopuksi. Eli DIAKissa on verkkosivuilla julkistettu avoimen tieteen ja tutkimuksen periaatteet ja tällä viikolla siitä ehkä jotkut huomasivatkin, että he tästä asiasta tiedottivat. Ja sieltä löytyy myös julkaisuopas avoin tiede ja tutkimus. Sitten Lahden ammattikorkeakoulussa on aika laajakin tuommoinen verkkosivu avoin tiede ja tutkimus ja sieltä löytyy muun muassa heidän TKI-ohjelma, ATT-toimintasuunnitelma ja julkaisutoiminnan kehittämissuunnitelma. Ja heillä on myös julkaisijan opas. Sitten Laurea on tehnyt tämmöinen tutkijan tueksi, julkaiseminen Laureassa oppaan. Ja sitten me ollaan tässä SEAMKissa tehty täällä hankkeessa toi julkaisijan opasohjeita kirjoittajilla ja sitten toi äsken esitelty avoin TKI-toiminta ammattikorkeakouluissa opas. Tähän lisäyksenä vielä, että Mikkelissä digitaalia, eli nyt en muista digitaalisen tietoaineiston jossain tutkimuskeskuksessa, ollaan tekemässä opinnäytetyötä, eli siellä opinnäytetyönä valmistellaan Mikkelin ammattikorkeakoululle tällaista datanhallinnan ohjeistusta. Ja samoin meillä SEAMKissa on myös käynnistymässä tästä aiheesta opinnäytetyö. Ja vielä tulevaa koulutusta teeman puitteissa Helsingissä syyskuun kahtena viimeisenä päivänä Hotel Katajanokassa. Ja siellä olisi nyt tarkoitus ihan sitten myös käytännön läheisissä työpajoissa perehtyä aineistonhallinnan teemoihin. Ja tähän me toivomme, että saataisiin ainakin 1-2 osallistujaa jokaisesta ammattikorkeakoulusta. Kiitoksia. Kiitos. Olisiko ihan nopea kysymys vielä?
ennen lounasta. Joo, minä. Tuleeko hankkeen jatko? Joo, hankkeen jatkosta kysyttiin. Ja, tämä hanke oli tarkoitus, että tämä päättyisi vuoden loppuun, mutta nyt jatketaan ainakin huhtikuun loppuun vuoteen 2017. Saadaan nämä asiat sitten jalkautettua. Mutta sieltä tulisi vielä yksi kysymys. Olen Aulikki Holma Turun ammattikorkeakoulusta ja minulla ei oikeastaan ole kysymystä. Mä kiitän näistä erinomaisista esityksistä, joita tähän saakka ollaan tässä kuultu, mutta jos sopii, niin ottaisin ihan tämmöisen käytännönläheisen ruohonjuuritason esimerkin, minkälaisten asioiden kanssa voidaan olla tekemisissä. Meillä oli eilen TKI-työpaja muutamien tutkimusryhmien, parin tutkimusryhmän kanssa. Ja jäi vaan mieleen, että siellä tuli esille, että Tekes-hankkeessa hankittu, oli ostettu tutkimusaineistoa, jota oli käytetty siinä projektissa, mutta sillä aineistolla oli monenlaisia ulottuvuuksia ja käytiin keskustelua, että miten sitä voitaisiin käyttää. Tuli vaan mieleen, että ollaanko me tunnistettu tai kuinka me voitaisiin viestiä tämä, että minkälaisen aarteen ja arvokkaan tällaisen uuden tiedon materiaalin, tai miten sitä nyt kuvaisi, niin kanssa me ollaan tekemisissä, joka voi tuottaa meille hyvin paljon. Ja puhuttiin, että miten paljon tästäkin kyseisestä aineistosta voidaan tuottaa opiskelijoille projektitöitä, opinnäytetöitä, viedä eteenpäin opetusta. Siinä aiheena oli liiketoiminnan digitaalisuus ja kyselyaineisto. Erittäin ajankohtainen ja kuuma nyt, muutaman vuoden päästä se on vanhaa, mutta meidän pitäisi jalostaa sitä nyt ja käyttää hyväksi. Niin tämmöisestäkin on kysymys, kun puhumme näistä asioista ihan konkreettisesti. Joo, kiitos. Tuo oli erinomainen kommentti ja puheenvuoro.